Multa kysytään paljon NATO-kantaa. Mä oon itse asiassa aika semmonen peace and love-tyyppinen kaveri, eli en tykkää sapelin kalistelusta enkä sotimisesta. Nyt sattuu kuitenkin olemaan sillä tavalla, että meillä on tuossa vieressä aika järjettömän kokoinen valtio, joka on sortumaisillaan diktatuuriin. Sen lisäksi siellä poljetaan häikäilemättä ihmisoikeuksia, murhataan oppositiopoliitikkoja ja hyökkäillään naapurivaltioiden kimppuun. Esimerkiksi Putinin yksi lähimmistä neuvonantajista Alexander Dugin kertoo kirjassaan geopolitiikan perusteet, että Suomi pitäisi vallata, ja kertoo jopa mitkä alueet Suomesta liitetään mihinkin Venäjän alueisiin. Mä pidän tätä suorana sotilaallisena uhkana. NATO ei ole välttämättä mikään taivas eikä maailman ihanin vaihtoehto, mutta mun mielestä se on nyt tällä hetkellä meidän ainoa vaihtoehto.